Tänään on tommonen luminen pakkaspäivä ja aurinko paistaa. Ja vaikka tekis mieli olla semmonen ihminen, että ei tuolla valolla ole mitään merkitystä, niin kyllä sillä vaan on. Ja mulle tuli semmonen työskentely mieleen itselleni, että nyt on aika hyvä hetki unelmoida, että mitä tapahtuu sitten, kun toi lumi tosta häviää ja uutta alkaa kasvaa. Monenhan se on tosi konkreettista, että odottaa vaikka jotenkin kukkien kasvamista tai että pääsee pistää perunat maahan tai pääsee vihdoin lenkille ilman, että tarvii pelkää, että liukastuu tai toi kylmyys loppuu. No sit sä voisit miettiä, että mikä on sun oman elämän lumihanki. Lumihan on sillä armollista, että se pistää niinku meidät odottaa. Vähän niinku väkisin, että se on nyt niinku lepoaika. Ja sullakin voi olla elämässä joku lepoaika menossa just nyt. Joku asia odotuttaa itseään. Odotuttaa sitä hetkeä, että ne asiat, mitkä on sun lumipeitto ja pakottaa siihen lepoon, niin saa sulaa ton auringon valon ja lämmön voimasta. Ja sitten on aika kasvaa. Ja nyt piirteessä sä voit miettiä, että mikä on se auringon valo ja lämpö, mikä tuo sulle energiaa ja tukea ja voimaa siihen, että se lumi, mikä on se asia, mikä pakottaa sut just tässä hetkessä vähän odottaa ja lepää, sais sulaa pois. Ja mitä kasvaisi sieltä sitten? Mikä on se asia, mitä sä odotat, että saa päästää oikein niin kuin kukoistukseen. Ja semmoisen kuvan teet. Mietit näitä asioita siinä tehdessä. Ja mä teen kanssa. Ja kuten näet, niin se kuvan tekeminen ei tarvi olla mitään hienoa taidetta, vaan tärkeintä on se ajatusprosessi, minkä sä teet siinä kohtaa, kun sä rupeat piirtämään. Eli sä niin mietit ihan ajatuksella. Tänne tuli tää mun aurinko. Ja sitten lumi. Ja mikä odottaa kasvua. Niillä on kaikilla mulle sanat, mitä ne tarkoittaa. Ja nyt mä jopa innolla odotan, että miten mä saan tämän auringon loistamaan, kun mä tajusin, että mitä mä tarviin. Eli toisia ihmisiä tähän avuksi, mitä mä heiltä niin pyydän. Pyydän, että päästään tähän tilanteeseen, että mun kasvu pääsee tapahtumaan.